Heippa vaan! Mä oon Niemisen Henna ja multa on tulossa uusi levy. Kunnon turva Jumalassa niminen levy sisältää kahteen kertaan samat virret. Toisessa on pelkät pianosäästykset ja toisessa on mukana laulut. Mun lisäksi levyllä on mun pikkuveli Janne Tapani ja viulistina toimii Henrik Perella. Mä oon yrittänyt koota mukaan semmosia käyttövirsiä, että siinä olisi kirkkovuoden tärkeimmät pyhät edustettuna, myös kiitosvirsi, suvivirsi, isänmaallinen virsi ja myös muistotilaisuuteen sopivia virsiä. Joskus on se tilanne, että kanttori ei pääse mukaan muistotilaisuuteen, niin mä toivon, että se levy voisi toimia silloin siellä säesteenä. Mä oon ottanut huomioon sen, että siinä on vähän matalemmat sävelajit, mulla itsellä on vähän tämmöinen matalampi ääni, niin mä toivon, että siinä olisi hyvä laulaa mukana ja oon koittanut tehdä sen silleen yhteislaulettavasti. Tähän tulee nyt kooste siitä levystä ja sen voi tilata mun nettisivuilta. Ja toivon, että se levy voisi sua siunata. Sua mun ottaa isän kädestä se, päivä vain ja hetki kerrallaan. Käy yrtti tarhasta pois.